Helsinki-Vantaan lentoasema kehittyy palvelemaan Suomen saavutettavuutta. Lentokoneen melun hallinnalla on merkittävä rooli Finavian kehittäessä lentoaseman toimintaa osana ympäröivää yhteiskuntaa. Melun hallintaan on käytettävissä erilaisia keinoja. Operatiivisten keinojen toteuttamiseen voivat lentoyhtiöt, jokainen lentäjä ja lennonjohtaja osaltaan vaikuttaa toiminnallaan. Tässä videossa esitellään lentokoneiden lähestymisten melunhallintakeinoja. Kiitoteiden käyttöperiaatteet, jatkuvan korkeuden vähennyksen menetelmä CDO ja pienen tehon ja pienen vastuksen menetelmä LPLD. Kaikkia videossa esitettäviä asioita tulee soveltaa lentoturvallisuustekijät ensisijaisesti huomioiden. Videossa esitettävät CDO ja LPLD-menetelmät ovat vaihtelevassa määrin jo käytössä. Käyttöastetta tulee kuitenkin parantaa. Menetelmiä on pyrittävä soveltamaan kattavasti erityisesti yöaikaisessa toiminnassa ja myös muina vuorokauden aikoina. Lentoaseman ympäristöluvassa on asetettu tavoitetasot CDO-menetelmän toteutumalle. Päiväaikana tavoitetaso on 70% ja yöaikana 80%. Tärkein melua kuvaava tunnusluku on niin sanottu päivä-ilta-yömelutaso, LDEN. Siinä ilta-ajan kello 19-22 operaatioita painotetaan noin kolminkertaiseksi ja yöajan kello 22-07 operaatioita kymmenkertaiseksi. Tästä johtuen melunvaimennusmenetelmien merkitys korostuu erityisesti yöaikana. Tärkein lähestymisten melunhallinnan keino on kiitotien 1-5 ensisijainen käyttö. Tämän kiitotien lähestymissektoriin sijoittuu vain vähän asukkaita. Lähestymiset suunnataan tälle kiitotielle aina, kun tuuliolosuhteet sekä kapasiteetti, lentoturvallisuus ja liikennetilanne sen sallivat. Käytettävästä kiitotiestä riippumatta tulee erityisesti yöaikana pyrkiä soveltamaan CDO- ja LPLD-menetelmiä. CDO-menetelmässä lentokone lähestyy lentoasemaa tavoitteenaan profiili, jossa lentokorkeus vähenee jatkuvasti. Kun lentokone on jatkuvan korkeuden vähennyksen tilassa koko lähestymisen ajan, ovat moottorit pienellä tehoasotuksella ja korkeusprofiiliksi muodostuu meluvaikutusten kannalta optimaalinen profiili. Mitä korkeammalla lentokone on, sitä pidempi on melun etenemistie lentokoneesta melun havaitsijaan maassa. Tälle on geometrisen etäisyysvaimennuksen ja ilmakehän absorption myötä melutaso maassa on pienempi. CDOlla voidaan saavuttaa maassa havaittavissa melutasoissa jopa 5 desibelin vaimennus. Lähestyminen voidaan jakaa useampaan vaiheeseen, kun tarkasteltavana on polttoaineen säästö, päästöt ja melu. Korkeammalla lähestymisen alkuvaiheessa tavoitellaan polttoainesäästöä ja päästöjen vähentämistä. Matalammalla etusijalla on melun vaimennus. Helsingissä pyritään mahdollistamaan lähestyminen CDO:lla matkalentokorkeudesta kiitotielle saakka. Helsingissä CDO:n toteutumaa seurataan ja analysoidaan lentoreittien ja melun seurantajärjestelmä ANOMSin avulla. Lento, jossa on enintään 2,5 merimailin pituinen vaakalento, tulkitaan CDO:ksi. Tavanomaisissa tuuliolosuhteissa 2,5 merimailin tyhjäkäyntivaakalennon aikana A320-kone hidastuu jopa 60 solmua. Se on useimmissa olosuhteissa riittävä matka mahdollistamaan stabiloidun lähestymisen nopeusalueen ennen 3 asteen loppuliukuun liittymistä. Rinnakkaisten lähestymisten aikana matalamman välilähestymiskorkeuden kiitotielle ei voida toteuttaa CDO:ta. Tämä on huomioitu ympäristöluvan asettamissa tavoitteissa. Lennonjohto varmistaa optimaalisen liikennevirran tarvittaessa muokkaamalla ilmalusten reittejä tai esimerkiksi antamalla nopeusselvityksiä. Reitti voi olla ilmaluksen itse navigoima tai lennonjohtajan vektoroima. Kaikissa lähestymisen vaiheissa lennonjohto pyrkii tarjoamaan realistisen ja ennustettavan kuvan jäljellä olevasta matkasta optimaalisen profiilin suunnittelua varten.
Joskus arviotieto voi kuitenkin muuttua liikennetilanteen muuttuessa. Lentäjän tulisi varautua lentomatka-arvion sekä tuuliolosuhteiden muutoksiin suunnittelemalla profiilinsa vähän alienergiseksi. On parempi käyttää hieman tehoa lähestymisen aikana sen sijaan, että jouduttaisiin käyttämään laskutelinettä tai ilmajarruja energian vähentämiseen. Lennonjohtaja pyrkii lyhentämään lähestymisreittiä, mikäli olosuhteet sen mahdollistavat. Oikaisut on kuitenkin tärkeä ennakoida siten, että lentomatka-arvio on ilma-aluksen tiedossa jo matkalentokorkeuden jättämisen aikaan. Lentomatka-arvio on myös tärkeää kertoa aina, kun tieto muuttuu. Reitin ennakoimaton lyhentäminen lähestymisen loppuvaiheessa voi olla lentäjälle haasteellista. Jos lentäjä joutuu lyhentämään reittiään viimeisen noin 20 merimailin matkalla, ovat lentäjän käytettävissä seuraavat keinot. Suuren nopeuden ylläpito profiilin energian kuluttamiseksi. Hidastaminen vaakalennossa. Ilmajarrujen käyttö. Sekä laskutelineen ja laippa-asujen aikainen avaaminen. Vaikka lentäjä näitä toimenpiteitä käyttäen pystyisi toteuttamaan CDO-profiilin, on lähestyminen kaikkea muuta kuin meluoptimaalinen. Energian aktiivinen kuluttaminen tarkoittaa käytännössä ylimääräisen melun tuottamista. Mikäli lentäjän on väistämättä kulutettava energiaa, ovat seuraavat toimenpiteet mahdollisia eri vaiheissa lähestymistä. Ennen lentopintaa 100, suuren nopeuden ylläpitäminen ja ilmajarrujen käyttö. Alle lentopinnan 100, ilmajarrujen käyttö. Alle noin 220 solmun nopeuden, laskutelineen avaaminen varhaisessa vaiheessa. Näiden keinojen käyttöä tulisi kuitenkin melunhallinta syistä välttää. Tässä onnistutaan suunnittelemalla profiili vähän alienergiseksi. Uusimmissa lentokoneissa lentoarvolaskin määrittää välilähestymisen hidastussegmentin jatkuvan korkeuden vähennyksen tilaan. Finavia suosittaa tämän hidastussegmentin toteuttamista vähintään yhden asteen kulmassa. Pienen tehon ja pienen vastuksen menetelmä on lentäjän soveltama menetelmä, jossa lentokoneen vastus ja tehoasetus pyritään pitämään pienenä. Lisäksi nopeuden tulisi olla melun tuoton kannalta optimaalinen. Tämä tarkoittaa käytännössä tavanomaista pienemmän nopeuden ylläpitämistä. Kun nopeus on jo välilähestymisessä alhainen, voidaan vastusta ja melua merkittävästi lisäävä laskutelinen avaus viivästyttää myöhäisempään vaiheeseen. LPLD-menetelmässä tulisi myös välttää ilmajarrujen käyttöä sekä valita seuraavat lentoasut lähellä asukohtaista miniminopeutta. Näitä menettelyjä sovelletaan lentoturvallisuuden varmistavat reunaehdot huomioiden. LPLD-menettelyllä melua voidaan vaimentaa stabiliteettikriteeriä vastaavalle etäisyydelle saakka. Tietyin edellytyksin aina jopa kiitotien kynnykselle asti. Helsinki-Vantaan lentoasemalla merkittävin hyöty saavutetaan kapearunkokoneilla laskutelineen avaamista viivästyttämällä. Lentäjälle low power, low drag tarkoittaa käytännössä sitä, että aloitetaan nopeuden pudottaminen riittävän hyvissä ajoin niin, että optimaalisesti ei tarvittaisi lentojarrua lainkaan ja myös telineen ja laskuasun ottaminen jäisi sinne lähelle sitä optimipistettä, eli ihan sinne loppulähestymiseen. Tällä tavalla saadaan kaikkein pienin melun vaikutus ja saadaan säästettyä polttoainetta ja pienimmät hiilidioksidipäästöt. Tietysti turvallisuushuomioiden eli tilanteissa, jossa on myötätuulta tai painava kone tai erityisesti laajarunkokalustolla saatetaan sitten joutua ottamaan telinettä myös hieman ennakoiden, mutta tilannekohtaisesti harkita. LPLD-menetelmä tarkoittaa siis lentoasun ja nopeuden optimoimista siten, että vastus ja teho ovat pienet. Aerodynaaminen meluenergia riippuu tosi-ilmanopeudesta noin viidenteen potenssiin. Siksi pienikin nopeuden alentaminen vähentää meluenergiaa merkittävästi. Loppulähestymisrastille saakka ja sen jälkeen stabiliteettikriteerien puitteissa on optimaalista käyttää vajaata laippa-asua. Tässä asussa laippa- ja solakkokulmat ovat pienet, mikä vähentää aerodynaamista melua. Asu varmistaa kapearunkokoneilla useimmissa tilanteissa riittävän vastuksen, jotta nopeus on hidastuva
myös ilman laskutelinettä. Aikainen laskutelineen avaaminen lisää myös polttoaineen kulutusta sekä päästöjä. Nopeus 160 solmua loppulähestymisrastin tienoilla on optimaalinen meluvaikutusten kannalta merkittävimmille konetyypeille. Yhdistämällä CDO- ja LPLD-menetelmien elementtejä voidaan melualueiden kannalta tärkeillä alueilla vähentää melutasoa jopa 2-4 desibeliä. Tämä melun vaimennus on oleellinen tekijä varmistettaessa lentoaseman ja lentoliikenteen toimintaedellytyksiä pitkälle tulevaisuuteen.